Meilläkin sataa lunta. Taivas on kuin unta. No, semmonen runo tällä kertaa. 10 astetta pakkasta ja käpsyttelen tässä just tänne Suomenlahden rannalle, koska tavoitteena ottaa sellainen kuva, jossa oikeastaan pelkästään valkoista, mutta ehkä joku pieni aavistus siitä, missä ollaan ja mitä siinä kuvassa on. Katsotaan, miten onnistun. Nyt on lupaava keli. Lunta tosiaan sataa, uutta lunta on satanut yön aikana aika kivasti. Ja se tarkoittaa sitä, että aika valkoista joka puolella. Ja kohtalaa tuolla meren rannalla, niin luulen, että siellä horisonttia ei juurikaan näy. Sen verran on pilveäkin joka puolella. Mutta joo, semmonen taiteellinen peli, jos tarkoitus ottaa. Ei muuta. Tervetuloa mukaan. No niin, ollaan pelipaikoilla, eli tässä Suomenlahden rannalla, Kotkan ehkä parhaimman uimarannan rannalla. Ja olosuhteet on kyllä just sellaiset, että jos täältä ei nyt semmoista kuvaa saa, mitä ajattelin, eli melkein kokonaan valkoista, mutta häivähdys vaan jotain sieltä tuntomerkkejä, niin semmoinen taiteellinen pläjä, jos ehkä jopa mustavalkoisena toimii, niin on kumma. Ja yleensä on kumma. Tuulikaa aika kovasti, ettei varmaan hirveästi kuulu tämän puhinnan läpi, mutta nyt on aika hehkeät olosuhteet tosiaan. Nyt se vähän vaatisi sitä, että siellä joku ihminen kävelisi tai joku muu villieläin kenties. Sitä tuskin tapahtuu, mutta kattokaa nyt tuonne, että tulee mitään. Siitä saadaan hieno kuva. Eiks joo? Niin, täällä viihtyisessä kopissa taas vaihtelemassa kalustoa, että mukaan on suojassa, vaikka vähän vielä lunta sateleekin. Ai, on tää kiva homma. No ei tässä enää marttituntia sit varmaan, pitää lähteä kotiappaan ja alkaa olla sormet sen verran jäässä. Mut joo, aika hyviä kuvauspaikkoja tuolla oli. Näin, että nyt vaihan akun ja vähän pienempää linssiä. Talottelin 70 millillä ja nyt oli 50 tuossa kiinni. Ja nyt laitetaan sitten tuo 12-24. Lähdetään katsoa, minkälaista sillä tulee. Oliko se 14 millistä eteenpäin? No, väliäkö tuolla? No niin, nyt alkaa olla oikeastaan kuvat otettu. On oikein nättiä ja tää oli tämmönen pikareet on nyt tällä kertaa, kun on tutut paikat ja täällä on tullut kuvattu ympäri vuoden jo aika monta kertaa, niin tietää suurin piirtein mitä lähtee hakemaan, kun katsoo vaan ikkunasta ulos, että minkälaista säätää. Jees. Nyt enää jännittää se, että minkälaisia kuvia sitten loppupeleissä tuli otettua ja sitten toisaalta se, että miten hyvin tän äänen saa tässä editoituun niin, että se kuuluu teillekin, mutta tämmöstä tää on. Kuvataan sitten kameralla video, kun puhelin sanoi, että ei. Liian kylmä. Sieltä tulee aura, niin huilataan vähän. Aika partakin jää. Siellä tekevät tärkeitä työtä ja hyvä niin. Kiva kävellä täällä, ei ole ihan niin raskasta kuin tulla rannalla. Jees, eli seuraavaksi sitten kotia ja heti ensimmäiseksi vielä pihalla, niin muistikortti pois kamerasta. Ja sitten kun on sen ottanut pois kamerasta, niin kamera menee tuonne kameralaukkuun ja sitten ei muuta kuin tietokone ääreen katsomaan, mitä saatiin aikaiseksi. No niin, nyt ollaan siirrytty tänne kodin lämpöön tuolta ulkoa kylmästä ja tässäpä näitä kuvia nyt sitä, mitä Lightroomiin on tuonut ja kun nyt tulen tämmöiseltä kuvausreissulta, niin yleensä käyn ne kuvat sitten vähän isommassa koossa läpi ja annan 1-5 tähteen sitten niille. Ja tämmöisen tähdittelyn jälkeen niin sitten palailen tänne
pikkukuva näkymään ja laitan tuolta vielä, että mitkä se nyt tähtiä sainkaan. Ja näen sitten, että minkälainen saalis jäi niin kuin kyytiin nyt tältä reissulta. Ja aina kun kuva saa yhdestä 5 tähteen, niin tiedän, että sitä kannattaa lähteä jatkokehittämään. Ja se, jos nyt joku kuva saa 5 tähteen, se yleensä minulla tarkoittaa sitä, että se on melko lailla niin kuin sen ihmeempiä jumppailuita vaille valmis julkaistavaksi, mutta sitten yksi tähti on semmoinen, että sitä voi jossain tilanteessa hyödyntää sitä kuvaa, mutta ei ehkä sellaisenaan. Mutta tämmöisen nopein arvioinnin teen ja sitten sen jälkeen mulla on niin kuin tässäkin tapauksessa 21 kuvaa, mitkä sitten jää tähän niin kuin jatkokehittelyyn ja kynä kouraa ja ei muuta kuin eteenpäin. Otetaan tähän loppuun nyt sitten muutama kuva, mikä mielestäni ansaitsee sitten, tai on niin kuin onnistunut siinä tavoitteessa. Eli lähdin hakemaan sieltä semmoista kuvaa, jossa se horisontirajaus aika häilyvä, on melko valkoista, mutta jotain kiintopistettä. Ja nyt kun niitä villieläimiä tai ihmisiä siellä ei kulkenut juurikaan, sattuneesta syystä oli aika tuulinen keli, niin piti tyytyä näihin talven törröttäjiin ja muihin kiviin, mitkä siellä sitten aika lailla varmasti on paikoillaan. Jees. Mutta eipä siinä. Katsellaan vielä sitten nämä niin sanotut saaliit ja niillä tunnelmin sitten ensi videoon, jossa sitten ollaan jossain ihan muualla kuvailemassa ja katsotaan vähän, miten se kuvausreissu sujuu. Mutta tämmöinen videosarja nyt on startattu ja katsotaan, minkälaisia videosarjoja sitten tulee, mutta ainakin tämä tuohon Lightroom-videosarjan lisäksi, jonka sitten taas uusi osa perjantaina tuttuun aikaan, tuttuun tapaan tulee ilmi. Kannattaa semmoinenkin käydä sieltä katsomassa, jos ei ole vielä niihin tutustunut. Mutta niin, katsellaan nyt ne kuvat ja ensi kertaan. Heippa hei!